speechi. Täällä kaikkia löytyy. Haglin. Tuo sen käteen. Meillä on sellainen huppu, mitä mä saan. Niin, siinä on sen 20% sitten yhteensä. Kyllä. Loppupeleissä, kun tossakin ehkä vähän vaikuttaa sillä, että tossakin rahaa tulee helposti. Niin, koska nyt on ihan hyvä määrä nyt. Ilmeisesti siinä oli se Bright-vaihtoehto. Joo, tää niin, on toimiko se, koska täällä löytyy tällainen. Eli can bride. Bribe, ei bride. Ei siis. Ei ylpeys, mutta tämä on lahjus. Et niin, että toi varmaan pitää sitä erikseen olla joku toi perkki, tai onko se sitten helpompaa, tai missä pakas pitää olla toi perkki, että pystyt niinku tota... Vai onko jopa vaimo? Niin. You may kiss your bride. Eikö mikä se on? Sana vaan. Mä en nyt en tiedä, tää nyt menee tähän kieliopilliseen tilanteeseen. Seuraavaksi samaan politiikkaan kyseessä. Skyrimin poliittinen puolue. Better price with opposite sex, allure. Well, hello there. Mä oon sille, että terve. Olisiko semmonen mennä myyt? Alkemia. Katsotaan nopeita, mitä täällä olisi. Alkemisti. Joo. Joo, vähänkin. Mut tota noin niin... Täällä on semmonen conjuration, mitä täällä löytyy. Summon imp. Fuck yeah. Mutta joo, siis mä uskon... Mikä se oli? Se oli sneakissä ja se oli... Deadly aim. Tällä lähetään. Tietty se yksi vaihtoehto aina säästää perkki, mutta nyt on näyttäisi, että on aika pitkä matka seuraavaan avaukseen. Se on se hyödyllisen avauksen. Niin, varmaan tämän... saadaan leveleitä kyllä ennen. Joo, siitä. Ei kyllä sinne joutuu aika pitkään kuule nahistelee eri. Mutta deadly aim. Kaukaa voidaan tiputtaa. Oi vittu se... Ei, mä unohdin se potioni, mutta eihän mä sitä tarvitse. Ja nyt... En mä vielä panet sieltä. Onko se taas silleen sitten... Ei, nyt tää toimii taas niinku ihan... Well, whoop the fucking do. Siis vaikuttaa, mut sit taas kun näppäimistö toimii muuten. Interesting facts, sir. Vittu, tuolla muuten on tossa kiivereissä. Katso näitä punaisia pisteitä tuolla ylhäällä, niin jumalisti. Ehkä niinku yks hämähäkki ei ois ollu ainevaihtoista. Joo, no siellähän sellainen niin... Oliko? Joo, Frostbite. Oho, hell no. Kato, sieltä tulee. Olla vaan hiljaa. Sieltä tulee. Kato, sit rupes kainalot heti reagoimaan. Vittu. Tässä on se turhaa fakta, että no niin. Mitä vittua? Sä sanoit, että täällä pitäisi olla niinku jotain vittu rotta-ongelmaa tai jotain vastaavaa. Sitten... Huura sille. Die! Vittu, mä haluan sen kolmonen. Nyt mä oon poisonos ilmeisesti. Vittu, teitä on paljon täällä. En tiedä, mulle pitäisi vähän kylmiä varata pelkästään noistakin. On oikeesti oksetta. Mulla on niinku silleen vittu tuntuu nyt käsistäkin rupee tulemaan niinku hiki läpi. Tää ei oo yhtään kiva. Noista saatu pois on ne, mutta niitä nyt on niin paljon siinä, että mä niitä rupee kopella. Siellä on yksi vielä. Mä oon täällä puskissa, et se ei huomaa. Nyt se katos. Tässäkin välit pitää sanoa, että tässä on hieno näköinen tämmönen cave, mikä tuossa on. Toi valaistus, toi aluskasvillisuus ja kaikki. Se on kyllä, kieltämättä hieno näköinen. So pretty. Ja nää luolat yleensäkin, ne on tässä ollut tähän mennessä. Katsotaan, näitä hienoja juttuja tuo valota. Ne on ollut nää luolat niinku todella paljon siistimpiä ja mielenkiintoisempia. Vittu se oli kissa, saatana, kun se vetää tuolla rallia kuulsena kssks. Mä ajattelin niinku, että se nyt hyökkää vittu. Lukitkin. Mitä täällä on tällaista miidiä? Mut niinku ne sanoo. If it bleeds, then we can kill it. Get to the chop. No joo. Get to the... Kato näin käyhän kaikille skiivereille, jotka tota noin ne lähtee hämähäkin. Siis miksi vittu hämähäkki? Kato, se ei ole vielä nähnyt. Nyt mä otan mun kolmen kertaa. Se ei niinku välittänyt siitä. Se oli silleen vaan niinku... Nyt se ei vieläkään nähnyt. Kato. Fuck! Fuck! Vittu booyah! Ja siis nyt mä osaan kattoa tänne kattoon. Ja mä oon se viides kun niin, olin tänne sanomassa, kun siinä yhdessä viides huomasikin, että
olit oppinut hyvin katsomaan sinne kattoon, kun siellähän löytyy ne saatanen solukki. No ne siis ne venaa siellä. Ne on hämähäkin tollasia. Ne vaan oottaa sitä hetkeä, että ne pääsee ihmisen kimppuun ja tappaa sut. Ja ripustaa tommoseen. Tollaseen säkkiin, nimenomaan. Onko niinku, jos joku keksii jotain muuta virkaa hämähäkeillä, niin toki saa kertoa. Mä voin kumota sen hetken. Tai kun ei tosta mä pääsen kyllä. Mä en kyllä ite kävelis tosta. Missä helvetissä se pesä on? Siis Kiiverin nestiä tulee siitä, ei hämähäkin pesä. Niin, ja siis sehän oli, että se talo oli tossa ja sen varasto oli tossa. Nyt mä oon niinku vittu tota väliä juossu niinku. Kyllä mä tiesin, että siinä oli trappi. Tää on tosi pimeätä. Nyt täällä pitää keskittyä hämähäkkeihin ja vittu bear-trappeihin. Siinä on trappi. Mitä on luutattavaa. Siinä on... Haistaisin Ansala. Wow. Booyah! Se sanoi, kun mä kävelin siihen. Aika ikävä näköinen, kun tommonen... Suoraan kepeksille niinku tolta levesasselta. Hups! Kyllä se tota noin... Aika vahvasti kolahtais sinne kyllä. Tulis vaan sellanen uuuu. Vittu oli hieno. Joo. Vedän tän nopee, ettei. Vittu, mä katon sinun susi. It's a wolf. Mihin sä työn? Sillä jäi niinku milli helttiä. Pose. Kävelikin kaveri. Here we come. Kritikaali. Näkee noin joku myrkyttä. Mitä vittua tuo? Mikä vittu? Vittu mä melkein paskoin housuun. What the fuck? Ja kuten muistan, että pelkästään mentiin etsimään tän mitä skiivereitten pesää. Joo, siis ei nyt ei ollut mitään tota noin, niin kukaan sanonut vaan mitään. Wow. Undead fucking zombies. Zombies everywhere. Tota joo, ei siinä. Fuck it. Kohta puolin tullaan tota noin takaisin. Okei, okay, about samoissa kohdissa ollaan. Kohdattu monsterit. Ja... Nyt pitää varautua Draugriin, joka hyökkää kimppuun taikojen kanssa. Taika Draugr. The magical Draug. Tiedät, mä oon tota noin... Vittu noin oksat. Siis mä unohdin ottaa se mun leveli, kun mä sain tässä matkalla tosiaan leveliä, mä unohdin ottaa se. Nyt mä lyödään se... Nyt mä lyödään kyllä staminaan, koska me ei nyt tarvita helttiä niin kovaa, mutta stamina on aina hyvä olla. Ja mihin mä laitoin viimeksi? Mä laitoin archeriin ja... Sitten siellä. Oliko critical shot? Ei ollut, mutta se critical oli sneaky. Sneakissä se löytyi, joo. Näin se menee, pojat. Ja tuon. What? Mä lähden heti Shadow and Crouch and Stop Combat. Okei. Okay. What? Ihan tota noin kätevä. Minkä vitun kato kissa paini? Kuuluu vaan tämmönen ratina jostain. Mut se vähän silleen outo, että jengi niinku hakkaa sille, että sä meet kyykkyyn on silleen. Huh? Ruvetaan miettimään sille, onko tämmönen nyt oikea elämänvalinta, mitä haluaa. Olisiko pitänyt leipuriksi? No, joo, mutta on deathlääkäriksi. Näillä on kummiten muutenkin niin paskat hampaat täällä Skyrimissa. Hampaslääkkiin siinä miljoon. Ja sillä olisi kova kysyntä. Okei, okay, nyt ne rupee tulemaan. Yksi pois pelistä. On taas jousen. Tuo käyttää tuota vitun suojaa tollasta. Nyt mun pitäis juosta. Vittu. Ui saakeli, toi mut ottaa kovasti hitpointteja tuolla. Tuottaa aikaa raakasti. Nyt mä oon helvetin kovaa huutu, ehkä yks... Venomi. Potion of Strengthiäkin vähän päällä. Siis mullahan on vaikka mitä näitä tällaisia... Kaikki steroidit naamoita löytyy. Nyt ruvetaan piikittää. Skuumaakin löytyy.
Restore stamina, mutta olisiko tässä jonkunnäköinen addiktio mahdollisuus? Koska Falloutissa ainakin on. Niin, siinä on kuinka paljon nyt sitten. Saa tota noin addiktio, addiktoituu. Se kaikki lähti hyvästä ideasta liikenteeseen. Niin, ei vittu, mä tarvin kyllä tähän tällaista juttua, buffia vähän, ja sit sä rupeet syömään niitä, ja sit sä oot yhtäkkiä jo koulussa. Missä mun hiili tuolla? Tää oli kyllä stamina. Ei mitään tarvita, mä sitäkin. Mut siis, what? Healing 9. Mulla pitäisi olla niitä parempia, eli siinä on healthia 2. Ja tollasia healingkejä. Tää vie 50 pistettä, 20 pistettä minuutia, ja joka on varsin kova. Siitä sinä on kyllä aika hyväksi pikkuhiljaa. Nostattele sitä. Kyllä. Mut noita pitää ostaa kyllä lisää, sitten päästään kaupassa käymään. Sit mä otan... Eikö sulla olisiko joku strength bonus on aiemmin? Kyllä, siis kyllä mulla pitäisi olla. Tai ehkä syöty joku tommonen shock resistaita. Siitä. Ei. Ei sano sitä vaan kärjeä. Strength health. Health increase. Okei, mä nyt otin ainakin pois omia miekkaan. Tää pitäis nyt... Oi, tähätä tohon. Miten siis on tän rauki, vaan toi on... Omely. Tarkoitiko, että se on kuollut? Sitä juuri, nyt se on kuollut. Sitäkö sun piti sanoa? Oo, pieni hetki, tullaan kohtapuolin takaisin. Kissa nyt vetää rallia. No joo, en tiedä mitä siellä tapahtuu, mutta kovasti juoksee ees takaisin tuo. Se on kohta huutonetissä myytävänä. Verkvinkatti. Se on internet famous. Siitä löytyy video YouTubesta. Goldingottia. Humble's Journal, tuolla tässä lukee. Kahden käden hyökkäykset, eli ilmeisesti niin kuin kahden käden miekka tai tavaralla, niin 15% parempi damage, sit on furria. Me ei sitä haluta. Katsotaan, mitä tuo journali on sanovinaan. Se oli skiivereiden kaveri. Paska jätkä, mä en ole skiivereiden kaveri. Okei, tää. Mä en tätä tässä sen kummemmin nyt rupea, mä joskus voisin lukasta tän sitten yksikseen, mutta tota noin, se saa paussittaa, jos haluaa lukea. Eli tässä on tällainen sivusto. Tässä on tällainen sivusto. Ja tässä on tällainen sivusto. 10 years of pain, 10 years of misery, 10 years of death. Siihen loppuu päiväkirja. Tulen varmasti joskus palaamaan tuohon, mutta tota noin, nyt jatketaan eteenpäin tän suhteen. Tiedä yhtään, mitä täällä tapahtuu. Tuo on tallennus. Mä en tiedä, tallensinko, mutta... Sinäkin löytyy läheltä tommonen nuoli tai nuolen kärki sitten. Niin on. Tuolla näyttäisi olevan jotain. Siksi mä menenkin tänne. Ei. Ja siis, vittu kun tää kiilsi silleen, mä ajattelin, että se olisi jotain orea, mutta... Melkein ajattelin, tippuko lukki. Mä en ota sitä riskiä. Ei tää vaan, jos ei sit tuu tuota auringosta silleen. Just joku Batman silleen. Okei. Alchemy Labbi. Three Thieves. Ja Sneakki kasvaa. 44. Hell yeah. Otetaan se mukaan ja Potion of Healing. Ja tosta. Ei, ihan tosta. Ei, tosta. 8 kultaa. Kaikki oli sen arvoista. Ja Nest. You up to the poison to the nest. Okei. Okay. Mikäs noin? Myrkytettiin se. Ja sit lähetään... ilmeisestikin tänne mahdollisesti. Eli vielä olisi tarkoitus päästä sitten myrkyttämäänkö ilmeisesti niitä... Mitäs tämä? Mäkin tossa mietin, pitikö se niinku myrkyttää se... olut tai mikäli, tai se... Mii. Maistias tynnyri, räkätynnyri, mitä liian. Mä niinku, ootin niinku boss. Mä niinku vittu. Nilkat tonne väliin. Ehkä se olisi ollut ihan kätevä se tota noin se lightfooti, ettei tallota näitä kaikkia. Niin, koska niitä on niin helppo nähdä. Niin, niitä on niin helppo nähdä, kun on tänne haukka. Mr. Kostiksen suusta lähti. Joo, helppo nähdä nämä. Oh fuck. My leg. Tätä voi joskus kuoteta sitten. Mikä katteni täällä mitään. Isä Longero ei sovi sulle mennä pois. Ei sitä koskaan tiedä, ehkä tuo nukahtaisi siihen. Eli siis mead, sehän on simaa.
Se on siis Sima. Joo, kaikki nordit ja... Kuka se oli se animaatiojätkä? Angelina Jolie oli alasti siinä. Se oli se demo. Beowulf. Beowulf. Älä kysykö heti, että miksi mä koostis ties se. Se on kato, kun ne on tarkat. Animaatio, Angelina Jolie alasti. Beowulf. It. That's it. Vittu, täällä niinku huoneessa kirkasti, kun se lamppu syytti tuossa, mutta tota no niin. Joo, Beowulf, siinä on kanssa media. Eikö se ole Simaa mun mielestä? Onko tuo pää? Simaa. Se kuulostaa jotenkin nössöltä. Se kuulostaa kovin nössöltä. Oh, suuret vikingit, perkele. Simaa. Sääköllä kuppi Simaa. Mä tota noin, niin on kans joskus. Mä en ennen tykännyt Simasta, mutta kyllä mä nykyään tykkään. Sima on ihan hyvä. Sima ei ees kyllä vappuna. Tietenkin se, niinku, se Sima, missä ei niinku promille tai niinku alkomaalle, mutta siis se ihan perus Sima. Sima on niinku Sima. Sima Simana. Sima. Mitä täällä, kuka mua liikuttaa nyt eteenpäin? Mitä täällä tapahtuu? Ei siis nyt on hirveetä viivettä oli näppäimistössä. Mä niinku liikun itsekseen eteenpäin, sit mä otin niinku... It's a ghost, I tell you. Tonne pitää, mutta mä käyn aluks katsoa. Kato, nyt mä liikun ja nyt mä taas nykäsin eteenpäin. Saikohan mulla tästä näppäimistöstäkin batteri? En tiedä. Tuli tuossa Sima-jutusta mieleen tai siitä, että se on nyt tuossa nössöjuttua niin sanotusti, mutta hauska juttuhan kävi baarissa, mistä kaikki hauska jutut on lähtöisin. Oltiin tuossa Merkurin kanssa silloin kerran pyöräisemmässä kuppilassa ja sitten istuttiin siinä jahomassa ties mistä kaikesta videopeleistä. Joo, kyllähän me muustakin Simmelin. Puhutaan aina. Mutta aina silloin täällä on vähän videopeleistäkin. Any case, any who. Niin oikein semmoista, niin kuin, mitä vois kuvitella niin kauheita motoristityyppeinä ja partaa löytyi, oli kaljua ja urban kamohousuja ja nahkaliiviä päällä ja kunnon miesmeininki, niin baaritiskelle menivät, niin haluaisivat sitten, oliko se Smirnoff Ice? Saitaisiko Smirnoff Ice? Kyllä Smirnoff Ice sieltä lähti sitten kyyppäriltä tilaukseen. Joo, te ei ollut niin kuin, mitään aatteen sanoa, että litran oluttuoppi tai kirkasta viinatuoppilinen naama. Tuo pullo tuolta, saatana, juoraan se poikien kanssa. Kyllä se aiheutti sellaisia, mitä tää nyt tökkii näin, mulla on nyt siirrä noita. Kyllä se aiheutti pieniä sellaisia pyrähdyksiä, tai hörähdyksiä meillä siinä pöydässä, mutta tota noin niin... Mikä siinä? Kyllä se nyt varmaan ihan hyvä on. Kyllä se ihan tota maukasta on, mutta en mä sitä yleisillä paikoilla juo kyllä. Sidukkaa silloin tällä. Nyt tää taas näyttää. Siis mitä? Mutta eihän mä pääsin pois täältä, kun siellä oli tuo ovi lukos. Niin kato, nyt se näyttää tän. Go there! Mut niinku... Oh, there's a key! Do you see? It's a key! Näin se tehdään. The blades have long since dismantled the original... Ja on kyllä hieno näin. Eikö tuu niinku vittu Rohan mieleen? Tulee. Lord of the Rings. Riders of the Rohan! Ne ratsastaa tuolta noin kuninkaan joukot. Ihan on sama näköinen, mutta ei siis se ei ole yhtään huono homma, koska se on helvetin hieno näköinen paikka. Ja tää on kans helvetin hieno näköinen paikka. Tässäkin niin pitää sanoa, vaikka tässä nyt ei ole periaatteessa nyt niin iso alue se pyörä, mutta tässä on kumminkin niin paljon eri ilmasto. Niin tässä on aika tämmönen niin tundra, tai miksi te kutsutaan? Tässä on eikö tää aika ole tundra, aro? Meininki, ja sitten siellä toisella tasolla ihan lunta, niin mä oon pirusti. Mennään sinne pohjoiseen päin. On niinku hyvin monipuolinen. Ja sitten tosiaan niinku se mitä on sanonut kanssa, vaikka nyt ei niin iso alue, koska jos otetaan vaikka niinku Duckerfall, joka siis mitä mä luin Pelit-lehdestä, kun siinä oli Elder Scrollsien historia, koska sitä ollaan pyydetty, että pelaa TES 2, niin Duckerfall taitaa olla 25 000 neliökilometriä. Se alue. Jeesus. Niinku tosielämän ilmeisestikin. Ja se on siis täysin tietokoneella randomisoitu. Eli sitä ei ole käsin tehty ollenkaan, vaan se on ilmeisesti niin kuin pistetty randomikone laskemaan randomityypit sinne tänne. Eli sitä ei ole niin kuin käsin craft. Tämähän on esim. Tää, niin tämähän on täysin käsin craftattu. Niin, tosiaan käsin vedetty. Että tota noin, hello! Sä oot täällä. Juttu sulle. Was something we discussed unclear? Job's finished. Well, it's about time. I had to stall the captain until you were finished. Hello, captain. What about my pay? You'll just have to wait until after the captain's finished. I suppose you can wait around if you must. Joo, kyllähän mä voin katsoa tämän, mitä täällä tapahtuu. Kyllä, että loppuun se aika kyrpä jatkaa. Psst! The job is done. Well, Sebjorn, now that you've taken care of your little pest problem, how about I get a taste of some of your mead? Help yourself, my lord. It's my finest brew yet. I call it Hunting Brew Reserve. I think you'll find it quite pleasing to your palate. Oh, come now. This is mead, not some wine to be sipped and savored.
by the eight. What's in this? I don't know. What's wrong? You assured me this place was clean. I'll see to it that you remain in irons for the rest of your days. No, please. I don't understand. Silence, idiot. I should have known better to trust this place after it's been riddled with filth. I beg you, please. This is not what it seems. Onko mäkin maistaa sitä? Eli... Instant diarrhea. Kaius! Tai isko saa. You're in charge here until I can sort this all out. Tämä on keskikalju. It will be my niin? Pleasure. I have a strange feeling of déjà vu. You're coming with me to Dragon's Reach. You'll see how quickly your memory clears in the city's prisons. Now, move. Look, I assure you this is all just a huge misunderstanding. I said, move. Whoa. Farewell, Sabjorn. Mihin sä meet? Sun pitää ottaa sen mukaan. Voinko jutella sulle? The person is busy. Busy. This person is busy. Se oli niinku proper English. I don't think that could have gone any better. Eipä. Anything else you need before you head back to Riften? One question, do you wear makeup? Se on kyllä vähän tällainen emo makeup. I need to get a look at Sabjorn's books. Mix. So, Maven okay, wants to hunt down okay, Sabjorn's private partner, huh? You're welcome to take a look around Sabjorn's office. He keeps most of his papers stashed in his desk. Here, this should help. Kiitos. You never mentioned that lunatic living in the tunnels. I thought it would be better to leave some of the details out of our previous discussion. Didn't want to risk you walking away from the job. Mä en ikinä kävele pois hommasta. You've done Maven a favor getting rid of him, and saved me from wasting coin hiring someone else to do it later. Okay. Ooh. What are you going to do with this place? Start changing it over to the Blackbriar Meadery West as soon as possible. That was Maven's part of the deal. She's put me in charge of keeping the mead flowing, so that's exactly what I'm gonna do. If you're in the area, and you ever need anything fenced, you just let me know. Just katsottiin, kello on niinku 2:30. Remember to put in a good word with Maven for me. Ei oo ennenkään haitanut. Ei oo ennenkään haitanut. Ja, niin. Koska tätä omaa media mukana vielä. Omaa media löytyy vielä, eli mitä hätä. Täälläkö se oli vai onko sillä joku toimisto vai oliko täällä sillä joku juttu? Sweet roll. Mä kyllä otan sen mukaan. Here we go! Oh. Really? Sä keikkasit sen oman kasvun. Nyt se on vihaa. You need to calm down, man. Pitää olla miekat esille. I plead for forgiveness. Mihin mä oon tallentanut vielä? Autosave on varmasti. Autosave varmaan, mutta eikö se ole silloin, kun sä lyt tänne sisälle? Kyllä. Hoff. What? Niin, mutta tää vissiin quick loadaa vaan pelkästään. Tuleeko se autosaveista ollenkaan? Katsotaanpa mitä sanoo tuo. Tää pitää ottaa erikseen. Kyllä siellä on auto. Helvetin hyvä juttu. Thank you Jesus, what the fuck? Wow. Hell no. Joo. Skipataan tää tästä nopeeta. No joo, nyt ei viedä. Se on kyllä houkuttelevan näköinen. Be careful! Sä tehdit sen tavaraa tuota. I apologize. I can't believe that worked. Miten, niin sehän oli vittu hyvä plääni. Onko se täällä sitten, kun se on sen toimisto? Mä olet ovet kiinni, että se saatana tuu seuraamaan mua. Heti tulee vahtaamaan perkele. What are you doing? En mä nyt tajunnut, että se noin nopeeta vaihtuu sen omistukseen, että se nyt kiehahtaa, kun mä vien sen sweet rollin. Mutta ne on kyllä tosi herkullisia varmasti, ainakin näytti siltä. Joten se ei ole varmaan täällä sen toimisto, tai sit sillä menee tosi huonosti. Lusty Argonian maid. Oh hell no. Crassius Curio. Kuulostaa nimi helvetin tutulta. Eikö se ole Morrowindissa niin Klaalussa. Crassius Curio. Itse asiassa taitaa olla, se on liian tutulta. Se irstas, joka käskee sut vittu riisumaan. Riisumaan tota noin, niin, että sä saat joo sen nimeämisen. Joo, että sä pääset sinne talon kirjalle mukaan, joo. Nyt, tota noin, niin
ihan heti kohta tullaan takaisin. Tää käydään tarkistamassa internetissä. Pikapuolin palataan. Ja täällä ollaan jälleen kerran molemmat vielä täysissä voimissamme. Crassius Curio Wikipediasta löytyi. Ei, mistä? Googlesta. Ensimmäinen osuma. USB-wiki Morrowind. Vivekistä Laalu Plaza. Joo. Siellä on manori. Joo. Eli se on niitä korkeita jehuja. Kyllä. Ja tosiaan House Laaluun kuuluu yksi niistä jäsenistä. Ja hänelle pitää mennä juttelemaan, mikäli haluaa itse liittyä House Laaluun. Ja se, että hän hyväksyy sinut sinne tai nimeä, niin joudut riisua kaikki vaatteet ja itemit pois. Ja Google on meidän kaikki hyvä kaveri, niin toisena linkkinä oli siinä hakuvaihtoehtona, että onko se pedo. Ei tässä muuta. Sellainen kysymys oli myös julkaistu, että onko Crassius Curio pedo. Elämä jännittävä aika ystäväisenä. Me ei sitä luettu sen, kun me tykätään pysyä mysteerissä, mutta tämä on kyllä melkein sellainen kirja, että tämä on niinku, onko tämä pitkä? No eihän tämä ole. Onko tämä jonkunnäköinen siis act? Aivan, eli tämä on jonkunnäköinen näytelmä. Tämä on kirjoitus tämmöinen. Manuscript. Lifts her tail. Sekin parempi, että lopetetaan kirjaa, mikä menee tähän. Oh my lord. Leave it alone, just leave it my alone. My goodness. It's quite long. Leave it be. mitä vittua? But leave it be. However shall it fit my Owen. Oh god, no. Hausko? Tähän tulee joku ikärajasetti, jos me ruvetaan näitä lukemaan. Joo, se on paljon YouTube-sensuroimaan saman tien. Oh my lord. Mä otan sen kyllä mukaan. Tän takia tää on K-18 tää peli. Siis tuo, tää yksistään tää riittää siihen, että se on K-18. Ei skuuman eikä veristen miekko eikä irrotettujen raajojen takia, vaan ton kirjan takia. Kyllä tuo kirja niinku tuo... Voi herran jumala. Huhhuh. Nyt jos takaisin questia yritetään löytää ne. Mennäänpä settimään sitten. Tiedot. Otetaanpa tuota journalia, katsotaan. Niin, aivan siis tää meidän otan. Me otan niin, mikä se nyt on suomeksi? On siis niinku... Se katosi mulle just äsken. Silleen niinku... Selvittää. Niin siis, että kuka se on. Eli saada silleen niinku... Identify. Nimi sille tyypille. Ottaa selvää niinku, kuka se on. Se... Vie varmasti... What? Hello. Se niinku vie taas niinku yläkertaa tuolta kari. Mistä me päästään yläkertaan? Tuolla oli yläkerta, mutta siellä ei ole mitään ovea. Eipä. Oh, where there? Eipä. Ei siellä mitään äsken ollut. Mistä mä pääsen tuolta? Hei kissa. 2,5 tuntia tällä hetkellä löytyy materiaalia. Mutta me ei vielä tähänkään tyydytä, koska se on vasta niinku pikkasen yli normaali pelailu. Kello nyt on tosiaan se... Mitä se on? 20 vaille 3. Mä en tiedä miksi mä sanoin ton uudestaan, koska sulla on kans mikrofoni siinä, että kivuukki kuulisi. You never know. Fine boots. Fine boots are fine. Niin kuin ne sanoo. Katsotaan, onko täällä mitään, mitä me halutaan oppia. Opetuskirja. Eli siis taitokirja. Alkemi kasvaa. Otetaan tuokin mukaan, saadaan myytyä se. Sori kisa, sä et nyt tuu mukaan sulle. Tästä ei saada mitään. Vittu, tuo oli kyllä hieno tuo Crassiuksen. Siis... Näistä mä tykkään, kun on tällainen peli, mikä, tai pelisarja. Että se, että ne ottaa ne vanhemmat mukaan. Eli siis vanhoista nyt ollaan tosiaan Crassius Curioksen kirja nähty. Mike the Liar. Ja, ja yleensäkin on viittaukset aina. Joka on muuten helvetin vanha katti. Se on kyllä vanha katti, se tosiaan tuossa aikaisemminkin pähkäytyy, että kuinka vanha se. Joo, ja sekin sinänsä nosto tosiaan hyvä, että se ei niinku tarkoita sitä, että sun pitäisi niinku aikaisempi osio ollut pelannut, että se niinku pääsisi kiinni. Ei. Vaan sinänsä kumminkin etäisesti liittyy toisiinsa sitten. Ei. Eli tuokin äskeinen tuo kirja, niin kyllä, siis, kyllä se nyt naurut aiheuttaa, vaikka sä et tiedä kuka on Crassius Curio, mutta kyllä se nyt antoi ekstra naurut se, kun sä tiedät kuka on Crassius Curio. Ja sä tiedät, mitään. Että se on vähän irstas kaveri. Niin, tietää minkälainen tyyppi sen tarinan takana on. Aika hämärä tyyppi, mutta joo. This is my third final offer. I feel that I've been more than generous with the unknown standard meter. There's no reason for competition to stiff both of your business. Something could make... Blackbar Mead, household name. Skyrim. Niin sit on tää Mavenin kirja. Joo. 15.
Okei, mä otan ton mukaan. Mä en tiedä miksi mä otan sen mukaan, mutta mä otan sen mukaan. Vissi, mitäs sä on vielä tietysti salainen yhtiökumppani, kun viimeksi oli vaan se tikarikuva siinä kirjassa. Niin joo, hei täällä on joku tällainen. Display case. Siellä ei ole mitään. Tää on aika hieno. Sinne voi laittaa kaikki juttu. So pretty. Sehän on täällä. Täällä se on ollut. Nyt mulla on hiiren pohjassa jotain. Katsotko siellä on? Töhönää löytyneen. Kullat mukaan ja promissory note. Melkein tekis meille lukaista se kirja. Kyllähän me luetaan, mutta me ei kerrota sitä silleen, että me luettiin se. Me ollaan rosvoja. Niin, me luetaan. Millä nimellä se meni? Mysterious? Ei se ole. Tuo. Sabine, se on taas tuo tikari. Missä tuo aikaisemmin oli tuo tikari? Se oli sen kanssa samassa kirjassa, se oli vaan mikä löydettiin silloin aikaisemmin. Niin aivan, se oli. Sitten selvittää tätä, ennen tätä questia olisi. Aivan. Yeah, you spent the final payment, and this is Honeyview meter issues now begin brewing meat at full production. In regards to your concern about the influence of Black Briar, I can assure you that I'll do everything in my power to keep assets and her cronies at bay. This is the beginning of a long, successful future for both of us. Mutta ei taaskaan ollut, siis ainoastaan on tuo tikari. And guess what, you failed. Pääsit kumminkin sekaantumaan tähän ilkeän viinasten puuhaan. Expertti. Fuck. Tos vähän liikkuu. Mut siis, onko tällä väliä kumpaan suuntaan, painanko A-ta vai D-tä? Mä painan aina D-tä. Koska tuossa näkee rotate lock AD. Se molemmista, mutta se kato liikkuu eri suuntaan. Onko A-sta ja D-stä toi puukko vääntyy vai... Ei kun tästä vääntyy... Hiirestä vääntyy tuo. Ja A-sta ja D-stä se kääntää itse tuota lukkoa. D-stä se kääntää sitä niinku kellon suuntaa ja A-sta kääntää kellosta poispäin. Ei kuule mitään tietoa. Jos teillä siellä on tullut... katsojat on, niin... Niin, kun itse tosiaan Falloutta on tullut konsolilla ainoastaan pelattua, niin en osaa kyllä yhtään puuttua tuohon. Vittu mä oon huono tässä. Tästä voisi ottaa sellaisen juomapeli, et... nyt oli lähellä. Aina kun Merku repaa, niin tuli, niin joutu ottaa tömpsyä. Uskot, että tässä alkoholit riittäisi näin sen ehkä. Amazing. Mut se on tossa, jos